Iske silmä. On. Tervetuloa tänne takaisin Mikko Hokkasen erämieskouluun. Tai mikä nyt on viekkää, en muista kun ottanut parisi. Ei kun. Aiheena oli siis kokkaaminen erämaassa. Tämä hirveä erämaa, ankara, julma. Varsinkin tämä henkilö tässä. Erittäin julmaa. Uga! Me nyt sytyttäneet nuotion, se on yksi tapa. Mutta periaatteessa siinä ei ole muuta kuin, että voit lämmittää vettä. Ja kalaa, hamsterita ja sitten myös näitä makkaroita aivan. No nyt näytän teille kuinka voitte tehdä tosiaan maukkaita pekoni, tällaisia nam. Tässä on tämä kertakäyttögrilli, me tehdään tällaisia atriaa. Parempi mieli vai mitä se meni? Hyvä, vaikka parempi mieli. Niin. No niin, katsokaa kuinka tarkkaan. Lävistän raasti tämän. Otan täältä herkkusienen. Eiks nää kannatkin voi? Kyllä. Joo. Pistämme näin. Ja otamme tämän toisen tänne. Mehukkaan näköistä. Pistämme sen tuohon grillille. Hot dog. Hot dog, bacon. Bacon mushroom. No niin. Juotavaksi suosittelen melkeinpä Vipkolaa tai Coca-Colaa. No matu. Ei ole muuta. Niin. Tai sit mehua. Niin. Ja makkaraa sitten on niin tommoista dippiä. Mistä tota dippiä tekee? Se tossa on. Sipsistä tuolla. Ei sipsi. En halua nähdä. Nyt tämä päättyy tähän. Joo.